on liian monta kertaa, siis aivan liian monta kertaa tehnyt ja sanonut humalapäissäni semmosia asioita, joita ei olisi pitänyt sanoa tai tehdä. Ja mä kannan niitä mukanani joka päivä. Ja mä toivon, että mikäli mä tän reissun jaksan, niin mä näkisin tällä reissulla sen, että sitä pystyy nauttimaan jostain niinku aidoistakin asioista. Paras sarja, mitä me ollaan koskaan Alejandron kanssa tehty, on muuten nyt Yle Areenassa. Miksi et sä oot siellä?